Tiedättekö, että mun on oikein ollut semmoinen ikävä ja kaipaus ja semmoinen sydämen odotus, että saan tulla jälleen viettämään teidän kanssa ehtoollisuutta. Ja tässä viime päivinä, niin kyllä mä olen kymmeniä kertoja jo ajatellut, että siellä saamme olla uskovaisina koolla sunnuntaina. Maailma on pahuutta täynnä, näin Raamattukin sanoo, ja on niin ikävä, kun ei oikein uutisiakaan voi lasten kanssa katsoa, kun aina kirotaan mainospätkäkin, vaikka se oli kuinka lyhyt, niin tuntuu niin äärettömän pahalta. Minullekin, joka olen sieluvihollisen valtaavia ihmisiä Jeesuksen nimessä on saanut olla vapauttamassa satoja kertoja, niin tuon aivan kuin tuon vihollisen avuksi huutaminen tuntuu niin pahalta. Mutta täällä on hyvä olla. Me kaikki ajattelemme samalla tavalla, melko lailla samalla tavalla, ainakin taivasasioista. Sitten meillä on sama päämäärä ja me ymmärrämme toisiamme. Että ajattelin mielessä, että on ainakin yksi sellainen paikka, missä ei tarvitse vihollisen saastaa jatkuvasti vetää sivuun, vaan voi olla ihan vapaasti. Niin en minä tätä ehtoollisuuskokousta sen takia todellakaan ajatellut, että pääsisin puhumaan, sillä kyllä minä ihan tarpeeksi olen elämässäni osannut puheita pitää. Mutta kyllä minä täytyy sanoa, että minä sain yhden asian Herralta, ja totta kai silloin kun joku asia saadaan ylipäälliköltä, niin se täytyy ottaa hyvin tarkasti selville, että mikä sen sanoman sisältö on. Ja ajattelin mielessäni, että kun tällainen vanha 85-vuotias mies päästetään puhujan paikalle, niin jos jotakin et tästä ymmärrä, niin tule kysymään. Että jos sinä olet ehdottoman varma jostakin, niin kuin me voimme olla varmoja Jumalan sanasta, niin älä koskaan väittele niistä asioista, joista olet 100% varma. Ihmiset, jotka eivät ole varmoja jostakin asiasta, ne väittelevät ja koittavat saada toisenkin mielipiteen sitten muokattua sen epävarman oman asiansa tueksi. Sen tähden ajattelin mielessänikin kaikki, mitä nytkin teille puhun, se on faktaa. Näitä asioita ei kukaan ihminen pysty muuttelemaan, ja kiitos Jumalalle ei myöskään tarvitse muuttaa, ne on Jumalan taholta niin hyvin järjestetty. Minä olen monta kertaa elämässäni ajatellut, että mitähän minä toivoisin, jos Jumala antaisi minulle yhden mahdollisuuden toivoa jotakin. Ja minä olen nyt sitten saanut varmuuden, että mitä minä pyytäisin. Tietysti kotiin pääsy olisi ensimmäisenä mielessä, mutta tätä elämää ajatellen, niin mitä sinä pyytäisit? Joku veli sanoi, että minä ainakin pyytäisin voimatekojen tekemisen lahjaa. Silloin seurakunnassakin kunnioitettaisiin, kun minulla olisi sellainen jumalallinen voimatekojen lahja. Ja monia muitakin ihan luvallisia ja hyviä asioita. Ja ehkä tämä minun pyyntöni, se tuntuu sinulta vähän oudolta, mutta sitten katselemme Jumalan sanaa ja että pääsemme samalle aaltopituudelle. Minä olen rukoillut, niin kuin tällainen vanha ajan käkkärä Jumalan palvelija voi rukoilla,
Minä olen viime aikoina rukoillut, että minä saisin Jumalalta nöyrän sydämen. Siis nöyrän sydämen. En tiedä, tuossa kun esitin tuon kysymyksen, että mitä sinä pyytäisit, niin ei tainnut täällä muita olla kuin minä, jollekka oli tällainen pyyntö mielessä. Mutta tiedättekö, Jumalan edessä ei ole mitään niin arvokasta kuin nöyrä ja särkynyt sydän. Sitä Jumala ei hylkää, ei ylen katso, ei jätä auttamatta, vaan ilmestyy. Sellaiset itseriittoiset ja omahyväiset ja toisia syyttelevät, ne ihmiset saavat tulla omillaan toimeen ja minusta olisi hirvittävää, jos joutuisin jo omillani tulemaan toimeen edes yhden päivän. Se olisi liian raskasta. Minkä tähden minä pyytäisin tällaista nöyrää sydäntä? En tiedä, minkälainen käsitys teitä on nöyryydestä. En tarkoita nöyristelemistä, vaan nöyryydestä. Kun Raamattua luet, niin huomaat, että kaikkien suurten asioiden takana on joku henkilö, joka on saanut armon nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle. Joo. Että Jumala on saanut häntä käyttää. Nöyryys ennen kaikkea, tällainen Jumalan sanan mukainen nöyryys, on sellaista, että me emme etsi omaamme, emme tahdo selviytyä voittajina, emme heitä syytä toisten niskoille, vaan että me olemme luopuneet niin kaikesta omastamme, että se ei ole enää silloin tiellä, kun Jumala meille suunnitelmansa ilmaisee. Nöyrä ihminen on Jumalaan luottavainen, Jumalaa pelkäävä, eikä sitä mitään muuta tarvitse enää pelätäkään. Ihminen, joka on Jumalan sanan mukaan nöyrä, hän on myöskin sellainen ihminen, joka tulee toisten kanssa hyvin toimeen. Ei ole aina syyttelemässä. Mehän olemme pienestä kakarasta lähtien, minullakin kun on 7 lasta, niin tiedän kokemuksesta, että kun ne puhumaan oppii ja sitten kun ne jotakin pahaa teki, niin kyllä se yleensä se syy sitten jollekin veljelle tai siskolle heitettiin hyvin kätevästi. Nyt kun minä olen tavannut ihmisiä ja keskustellut ihmisten kanssa ja jotkut jopa ihmettelevät sitä, että minkä tähden meitä sitten nöyryytetään. Että meistä tulisi väkevämpiä siunauksen aseita Jumalan käyttöön. Varmasti olet lukenut ja enkä tässä nyt mitään uutta teille tuo, mutta jos luet esimerkiksi 4 Mooseksen kirjan 12 luku ja vaikka 3 jae, sanotaan, että mutta Mooses oli sangen nöyrä mies, nöyrempi kuin kukaan hänen aikanaan maan päällä. Tahdotko tietää, minkä tähden Jumala luotti niin paljon Moosekseen, että tuollaisen 1 000 000 kansan pani hänen johdattavakseen ja kuinka sitten ihmeitä tapahtui, punaiset meret aukesivat ja kun muinoin punaisella merellä purjehdin, niin ajattelin, että olisi ollut hieno täällä katsella, kun Mooses porukkoineen tuosta tämän syvän lahden halki käveli. Jotkut sanovat, että siinä oli niin matalaa, että sen tänne siitä käveltiin yli. Ainakin kun minä siellä purjehdin, niin laivat siellä purjehtivat. Oikein avomerilaivat, oikein valtamerilaivat.
Ja siellä Mooses sitten, tuon porukkansa johdatti tuon meren yli. Ja minä olen ajatellut, että kun sinä olet oikein varma jostakin ja se sinun oma pääsi on niin äärettömän viisas. Ja siihen sitten tulee joku Jumalan suunnitelma mukaan, niin mitä sinä silloin sitten tarvitset, että sinä olet valmis tottelemaan? Sinun pitää nöyrtyä. Nöyrtyä. Ja sitten jos olet joskus rukoillut esimerkiksi, Herra auta, että minä voisin olla sinulle hyödyllisempi. Voisin olla väkevämmäksi siunaukseksi ihmisille. Ja sitten sinä huomaatkin, että sinua nöyryytetään. Ja oletko tuossa koskaan tullut ajatteleeksi, että sehän on vastaus siihen sinun rukoukseesi? Eräs sisar, puhunut tuolla Nuevo Pariisissa, rukoili rukouskokouksessa, että Herra, anna minun olla nöyrä köyhys, kynnysmatto sinun taivaallisen seurakuntasi väelle. Sisko meni kotiin ja tuli sitten meille ja sanoi, että naapuri oli hänelle antanut oikein aika läksytyksen matkalla, niin hän kysyi, että minkä täällä Jumala sen salli, niin minä sanoin, että ruvettiin kunhan sisaresta tekemään sitä kynnysmattoa. Ei pidä ihan mitä tahansa pyytää. Katsos, kun Jumalalla on tapana vastata. Nyt kun minä ajattelen tätä nöyrtymistä, niin ennen kaikkea nöyrtyminen on siinä mielessä välttämätöntä, että yksikään ihminen, joka ei nöyrry pyytämään syntejänsä anteeksi, tunnustamaan niitä ja yleensä huutamaan avuttomana Jumalalta apua, ei pelastu. Niin se vaan on. Kyllä paljon hyviä konsteja on keksitty, ja joita sitten sanotaan, että ovat myöskin sellaisia temppuja, että ne tekemällä ihminen pelastuu, mutta Raamatun mukaan on vain yksi ainut tie ja yksi ainut pelastaja ja yksi ainut tapa pelastua, se on nöyrtyä Herran kasvojen edessä. Muuten nöyrtynyt ihminen, niin minäkin olen joitakin elämässäni tuntenut, niin niitä on aika vaikea haavoittaa. Muistan, varmasti tekin olette sen kuulleet, niin muistan, kun tämä karjalaisen Erkki minulle kertoi, kun he olivat siellä Saalemissa Helsingissä. Ja kokouksen jälkeen sitten arvojuttua oli tullut haukkumaan joku, kun hän oli kuulemma väärällä. Miten näitä nyt sanotaan tällaisella toimituksella tai toimittajalla julkaissut kirjansa. Ja siinä oli aika voimakkaitakin sanoja käytetty tämän Erkin kertoman mukaan. Ja hän oli kovasti tämän esimiehensä puolesta, jonka palveluksessa hän oli siinä vaiheessa autonkuljettaja, niin hän oli kovasti siinä sitten ajatellut, että kehtaattekin. Ja hän ajatteli, että kyllä nyt olisi aika, että vanhempana työntekijänä tämä ylpöveli niin ottaisi oikein käsittelynsä ne ihmiset ja opettaisi ne puhumaan niin kuin puhua pitää. Hän odottaa tämän ylpön reaktiota ja sitten kun ei mitään kuulu, niin viimeksi hän sitten sanoo, että mitä nyt tehdään, niin ylpö sanoo sydämensä pohjasta, että halleluja. Ja sitten he lähtivät siitä hotelliinsa ja hotellimatkalla
hän sitten kysyi, että minkä tähden kaiken tuon jälkeen niillähän olisi pitänyt antaa opetus. Tuollaista asiasta vanha herran palvelijat tulevat tuhtelemaan, niin voi jätki kulta. Minä kun taas kerran ajattelin, että kuinka hyvää tämä tekee vanhalle arvolle ja sen täysin se pääsi se halleluja. Eihän sitä ponnistanut, se pääsi. Taas ajattelin, että Raamatun mukaan ihan ajattelin, että taas häntä niin kuin vähän nöyremmäksi koulutetaan ja se voi olla hyvinkin pitkä se koulutus. Tietysti se riippuu tästä aineesta. Minä ainakin olen ollut niin kovaa ainetta, että ei se ole helppoa ollut. Mutta olen sen sitten huomannut, että kun olen päässyt jossakin asiassa kiitoksen puolella, niin ihan siitä kiitos Herrallekin sitten sydämestä lähtee. Kun me ajattelemme pelastusta, yksinkertaisesti pelastusta. Jumalahan tahtoo sovittaa jokaisen ihmisen Kristuksen kautta hänen kanssaan. Jumala ei tahdo kenenkään ihmisen hukkuvan. Ja sen tähden hän on tämän pelastuksen kynnyksen pannut niin matalalle, että konttaamallakin pääsee ihan helposti yli. Ja kun lueskelin tässä muutamana päivänä tätä, en tiedä sanoa, en uskalla sanoa, ehkä näin kirjanoppina itten seurassa, mutta tämä lienee yksi niistä ensimmäisistä Raamatun kohdista, missä mainitaan, paitsi sitten tietysti ilmestyskirjan yhteydessä, ilmestysmajan yhteydessä ja niin poispäin, mutta missä mainitaan käytännössä, miten tämä, jo vanhan testamentin puolella, miten tämä sovitus toimi. Täällä kolmannen Mooseksen kirjan ensimmäisessä luvussa sanotaan tällä tavalla. Herra kutsui Moosesta ja puhui hänelle ilmestysmäen sisältä. Olen vähän väärässä paikassa. Kuuluuko? Herra kutsui Moosesta ja puhui hänelle ilmestysmajan sisältä. Sanoi israelilaisille, kun joku teistä haluaa tuoda uhrin Herralle, tuokoon hän uhrinsa karjasta, joko naudoista tai lampaista. Jos hän uhraa polttouhriksi nuhteettoman nautaeläimen, hänen on uhrattava virheetön uros. Tuokoon hän sen ilmestysmajan ovelle, jotta Herra olisi hänelle suosiollinen. Ja laskikoon kätensä, hän, siis tämä tuoja, polttouhrin pään päälle, niin se hyväksytään sovitukseksi hänelle. Ja toinen Raamatun käännös sanoo, espanjalainenkin sanoo, niin hän kokee sovituksen. Asia on sama, mutta joka tapauksessa niin tämä oli Jumalan sana ihmisille, jotka halusivat päästä sovintoon Jumalansa kanssa. Minua siunaa tässä koko tämä Raamatun kohta siinä mielessä, että jos joku haluaa, ei kukaan, ei ketään kadotukseen ajeta. Ei yhtään ainutta ihmistä löydy. Jos joku haluaa pelastua, niin hän pelastuu. Ja sen pelastustyön sen tekee Jumala Pyhän Henkensä kautta. Ja hoitelee sitten vielä matkallakin ihan yksilöinä meitä. Mutta tämä päätös, niin tämän täytyy jokaisen tehdä henkilökohtaisesti. Ei tältäkään uhraajalta, ei häntä mitään erinomaista vaadittu. On aivan
Turha luulla, että kaikki valtias ja kaikki tietävä Jumala meiltä jotakin nekan matkoja vaatisi, että me kalastuisimme. Ei mikään ole niin pielessä kuin se, että ajatellaan, että Jumalan valmiiksi tekevä pelastus ei riittäisi aivan joka ainoalle meille. Kysymys on vain tästä ihmisen nöyrtymisestä. Tästä ei mistään muusta. Suomessakin. Minkä tähden Suomessa on niin paljon ihmisiä, kun heidän kanssaan keskustelee. Kyllä he taivaaseen haluavat kaikki. Joka ainut. En minä ole sellaista vielä tavannut, joka sanoo, että juu, että kyllä siellä on helvetti nyt matkan päänä. Kyllä minäkin taivoisin pelastua ja minä olen kymmeniä tällaisia mutta sitten kun tulee kysymykseen, että pitäisi nöyrtyä ottamaan vastaan se pelastus. Niin silloin tuleekin este, joten siis käytännössä. Olisiko se liikaa vaadittu, että ihminen saadaksensa ihan kaikki sen elämän polvistuisi Herransa edessä. Tunnustaisi syntinsä, saisi ne anteeksi ja Pyhän Hengen todistuksen siitä, että nyt minä olen Herran oma. Ei se mitään hinnan maksamista ole. Se on yksinkertaisen lahjan vastaanottamista. Mutta ajattelin nyt tätä miestä. Näitä lienee ollut paljon siellä Israelissa. He tekivät tämän teuvon mukaan, kun tunto syytti heitä, he tahtoivat kokea sovituksen. Niin tämä oli hyvin yksinkertainen juttu. Ei mitään teologista koulutusta tarvittu. Otti vain sieltä eläimen laumastansa ja lähti sitä sitten talottelemaan kylän poikki sinne temppeliä kohti. Ei se mikään vaikea temppu ollut, mutta se oli nöyryyttävä temppu. Se oli nöyryyttävää. Kyllä nyt siihenkin aikaan osaa sirvistellä, että katsokaa, siellä menee syntinen. Vetää tuota mullia koko kylän halki, että kaikki saa tietää, että ja siellä fariseot löivät rintaansa, että kiitos Jumalalle, että minä olen niin hyvin onnistunut, että minun ei tarvitse mitään tuollaisia Jumalan kanssa sovituksia etsiä. Ja niinhän se on ollut vielä tänäkin päivänä, eikö se vähän niin ole? Ja se on hyvä, että kun lähdetään tielle, niin heti alusta asti ihmiset saavat tietää, että kenen puolella ollaan. On niin vaikea, että jos siinä välillä heilutaan, ettei oikein tiedä, kenenkä puolella ollaan, niin millain ihmisetkään meitä osaa käsitellä. Tiedä oikein, että onko lammas vai joku muu eläin kysymyksessä. Nyt tämä tulee tämän uhri eläimen kanssa sinne ja sanotaan, ja Jumalan sana hyvin tarkka näissä sanonnoissa, hän panee kätensä tämän uhri eläimen pään päälle. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Hän samaistuu tähän uhri eläimeen. Se oli ehdoton määräys, hänen piti itsensä tuoda, itsensä esittää sillä papille ja siellä vielä samaistua siihen uhriin. Ja sitten sanotaan, ja tulos siitä ilman mitään muita konsteja, niin hän koki sovituksen. Minä aikoinaan luin noita Raamatun kohtia. Ja en niistä nyt sen enempää mainitse, mutta minä ihmettelin tavattomasti, että minkä tähden Jeesus niin tavattomasti suuttui, ihan suuttui siitä, kun hän näki, että siellä temppelissä siellä oli kaiken maailman rahanvaihtajan pöytiä ja siellä oli eläinten myyjien pöytiä. Minkä tähden? En tiedä, onko se kaksi kertaa muuten Raamatussa mainittu, mutta kaksi kertaa sen ainakin sieltä kahdesta paikasta luen. Hän kaatoi noiden rahanvaihtajien pöydät ja ruoskan kanssa ajoi ulos sieltä ne eläinten myyjät. Minkä tähden
Jeesus näin äärettömän kovakouraisesti käsitteli noita ihmisiä sen tähden, että he eivät tehneet asioita Jumalan sanan mukaan, vaan oli paljon helpompaa, eikä millään tavalla nöyryyttävää rikkaalle miehelle sanoa, että hae sieltä se komea puhurimullikka ja katso sitten, että se on virheetön ja vie se sinne papille. Ja minä tulen sitten perheeni kanssa täällä sinne ja sitten esitän papille, että uhri on jo suoritettu, että kaikki on kunnossa. Ja sitten käy niin kuin se sanoi se eversti minulle siellä Uruguayssa, sanoi, että hän on koko ikänsä ollut katolinen. Mutta niin kuin me menemme kirkkoon, niin me siellä lähdemmekin, enkä mikinä ole saanut mitään kokea. Sitten hän kysyi, kokeeko joku teidän keskuudessanne Jumalan voimaa, ja minä kerroin, että kokee, ja pyysin sitten todistuksiakin. Minkä tähden ei mitään tapahtunut? Minkä tähden uskonnollisuudessa ei mitään tapahdu, kun ei nöyrytä? Joo. Kyllä minun täytyy sanoa, kyllä minulla oli nöyryyttävää siis Gustav Viljasen pojalle, tilallisen pojalle. Kyllä minua ihan tilallisen pojaksi sanottiin, kun oli 116 hehtaaria maata. Ei se helppo paikka ollut kuulelle omalla kylällä sinne kylän läpi virtaavassa joessa. Menin sisareni kanssa kasteella. Meitä taisi olla 30 muutakin siinä jo mukana. Ja kyllä minä sen kotona kuulla sain, että olin tehnyt hirvittävän nöyryyttävän teon. Mutta tiedätkö mitä? Sydämessä lauloi halleluja. Sydämessä soi sovituksen ääni. Sydämessä soi kiitos siitä Jumalalle, että hän armahti Viljasenalta, joka luonteeltansa oli sen verran ylpeä kuin joku muukin. Ehkä vähän enemmänkin koitti hevosella ajaa sitä kunniaa, kun en itse pystynyt tarpeeksi juoksemaan. Viljasenalta tarvitsi. Siellä Saarikosken koululla ensin olin elämäni Herralle antanut, puolestani oltiin rukoiltu. Kyllähän sitten, kun Viljasen Antti tätä kirjaimellisesti tai katsonoisin kuvainnollisesti omaa mullikkaansa veti kylän halki, niin kyllähän siitä kaikki puhuivat, että sekin on mennyt. Oikeastaan olisi pitänyt sanoa, että vasta silloin minä olin tullut. Tullut sisälle Jumalan valtakuntaan, tullut Jumalan luokse. Ja tällaisia yksinkertaisia asioita. Ei Suomessa niin yksinkertaisia ihmistä olekaan, etteikö te tietäisi, mitä pitäisi tehdä. Mutta kun pitäisi nöyrtyä. Pitäisi nöyrtyä. Nyt kun sinä ajattelet sitten mielessäsi, että olet uskossa ja olet nöyrtynyt vastaanottamaan ihmeisimmän ja kalleimman lahjan, mitä ihminen koskaan voi vastaanottaa pelastuksen. Ja nyt sinä sitten rukoilet, että miten sinä voisit olla suuremmaksi siunaukseksi. Ehkä olet pyytänyt armolahjoja ja montaa muuta sellaista. Ja eikä ole pahaa pyytää myöskin lisääntyvää rakkautta kadotteita kohtaan. Kyllä se oikein on. Mutta jos sitten Jumala näkee hyväksi nöyryyttää sinua jollakin tavalla, niin jospa se juuri kuuluukin Jumalan suunnitelmaan, jos sinä olet kuitenkin kaiken sen takana, on lihalliset vaikuttimet, oman kunnian tavoittelu. Ja niin kuin joskus eräs saarnamies sanoi, että olen niitä Suomen parhaimpia saarnamiehiä. Tällaiset tekijät, mitkä inhimillisessä kentässä
Ne on kuulkaa valtavan suuri asioita. Joku sanoi, että jos tahdot eteenpäin mennä, niin Suomessa on kyynärpää politiikka parhain. Taivaan tiellä hengellisissä asioissa. Sillä taktiikalla ei päästä muuta kuin taaksepäin. Olen ajatellut tätä tilannetta, missä me nyt olemme. Ja kyllä minuakin on nöyryytetty. Ja ihan tarpeeseen tulee tästä nykyistä henkilöstä tilasta, mikä Suomessa vallitsee. Ja noita rivejä kun kirjoittelin tuohon pikkusen muistikirjaanikin, jonka joillekin sitten annoi muutaman kappaleen, niin minä ajattelin mielessäni, että kumpa se saisi Jumalan kansan heräämään siihen totuuteen, että meidän elämämme, toimintamme, kykymme, kaikki mitä meillä on, se on sulasta armosta meille annettu. Ja että vielä pääsisimme nöyrtymään niin, että meillä ei olisi mitään muuta kerskauksen aihetta kuin Kristus. Niin Jumala armossansa vielä antaa meille oikein kunnon herätyksen. Kun ajattelen, olen nytkin jo varmasti puhunut liikaa, mutta täytyy vielä kukaan, kun mä panen nuo tekstit tuonne pois. Kun minä ajattelen niitä herätyksiä, mitä minä olen saanut elämässäni elää. Kun Nuevo-Pariisin herätys muinoin alkoi ja sitten satoja ihmisiä tuli sen jälkeen uskoon, niin ei se hauskaa ollut, kun lentolehtisiä jakelin sieltä ovelta ovelle ja sieltä sitten koiria. Niillä on hyvin paljon oli koiria siihen aikaan, mutta tulin sen huomaamaan. Ja joka talossa oli koiria, koska joka varjossa oli omat varkaansakin. Hyvin usein koira päästettiin irti ja emäntä tai isäntä tuli perästä huutamaan, että Gringo häipyisi pois. Amerikkalaisille aikoinaan annettiin tämmöinen ulkomaalaisille ja me saimme sen perintönä sitten kaikki muutkin. Ja minä tulin joskus tällaisen lentolehtisjakelun jälkeen kotiin ja minä sanoin herralle, että kuuluiko tämäkin tähän työehtosopimukseen. En minä ajatellut, että sinun palvelijansi minua tällä tavalla kohdellaan, koska sydämeni haluan vain auttaa näitä ihmisiä. En häpeä sitä nyt tunnustaa, että olin niin avuton, että vain itkin enkä tiennyt mitä tehdä. Mutta tiedätkö, siinä samassa kaupungin osassa syntyi herätys. Ei mitään ihmeellistä tapahtunut. Sain vain kehoituksen aloittaa kokoukset eräällä tontilla, avoimella tontilla, jossa oli komea vahterapuu siellä takakulmassa. Ostin 500 wattin sellaisen Petromax-lampun, josta nuoremmalla porukalla ei ollut mitään tietoa, että se antoi hyvän valon, kun sen ripustiin sinne puunoksaan. Ja Jumalan käsky ja määräyksen mukaan sitten aloin siellä kokoukset. Ja en minä tiennyt, mitä tulee tapahtumaan. Mutta kun ensimmäisenä iltana eräs siellä porukassa mukana ollut pääsi huutamaan, että hän on kokenut ihmeen, hänen niskastaan oli häipynyt, niin kuin hän itse sanoi, nyrkin kokoinen kasvain. Siellä hän sitten käänteli itseänsä ihmisten joukossa ja ihmiset ihmettelivät, että mitä oli tapahtunut. Ja tiedättekö, mistä asiasta minä olin 100% varma, että minä en sitä ihmettä tehnyt. Mutta siitä vaan alkoi herätys. Ihmiset sanoivat, kyllä nämä sittenkin ovat Jumalan asialla.
Ja minä ajattelin mielessäni, kiitos Herra, että minua nöyryytettiin. Että nyt olisi jo taas semmoinen hetki, jossa mä tulisin osinkoille, jotka eivät minulle kuulu. Joo. Tämä oli yksi niitä ihan minun kokemistani ensimmäisistä ihmeistä Uruguayssa. Olin melko nuori ja kokematon siihenkin aikaan ja eikä tarpeeksi ole vieläkään kokenut. Ei Jumalan ihmeisiin koskaan totu, niitä voisi sanoa, että tänään on sitä samaa veljeä kuin eilenkin. Ja nyt kuulkaa ennen kuin lopetan ja käymme ehtoolliselle, niin olisiko liikaa pyydetty, että me yhdessä rukoilimme, että me saisimme uuden arvoituksen nöyrtyä Herran väkevän käden alle. Niin että kun hän puhuu meille siitä naapurista, jolle pitäisi mennä todistamaan, että ei ensimmäisenä tiellä olisi tämä minun suuri egoni. Sen kanssahan me aina iskemme yhteen, eikö niin ensimmäisenä. Naapuri tulee sitten vasta missä tulee. Ja veljet ja sisaretkin on kauempana. Olisiko liikaa pyydetty, sain tämän niin voimakkaasti sydämelle, että oikein rukoilemme tänä iltana, että saisimme kohdata Herramme tällä ehtoollisella. Minä olen jo tänään koko päivän elänyt tässä taivaallisessa ilmapiirissä ja sekin on suurta armoa. Että me saisimme sellaisen armon nöyrtyä Herran kasvojen edessä, ei Mooses sattumalta tullut valituksi Israelin johtajaksi. Joku sanoi, että kyllä sillä oli taitoja ja Faaraon hovissa hänen oli opetettu paljon sitä hovikäytöstä ja hoviviisautta. Niin sanovat ihmiset. Mutta me luemme Raamatusta sen, että Mooses oli tarpeeksi nöyrä niin, että hän ei pyrkinyt ottamaan Jumalan tekemiä ihmeitä tililleen ja tarpeeksi nöyrä tottelemaan. Rukoillaan. Jos tahdot yhtyä tähän rukoukseen, niin voit sen tehdä. Herra, kiitos, että me saamme olla sinun kädessäsi ja sinun käytössäsi. Suuresta arvostasi olet antanut meidän kaikki syntimme anteeksi aivan viimeistä myöden. Kiitos, Herra, että ei minunkaan tarvitse enää tätä vanhaa elämäni vatkata. Vaan minä saan sinua kiitellä jokaiseen uuteen päivään nousta. Uuden armon kanssa lähteä uudelle taipaleelle joka päivä. Ja Herra Jeesus, rakas, tiedät, miten olen tämän asian kanssa viime aikoina paljon, paljon paininut. Herra, minä voin sanoa monta kertaa monessa tilaisuudessa, minä huomaan, että minulla ei ole vielä tarpeeksi nöyrä sydän. Voin loukkaantua jostakin asiasta, joka ei oikeastaan enää ole sen arvoinen, että kannattaisi loukkaantua. Minun ajatuksiini joskus tulee sellaisia ajatuksia, jotka eivät kuvasta nöyryyttä elämästäni, vaan vallan muuta. Herra Jeesus, rakas, tässä olen. Me olemme sinun perheen väkeä siis. Me olemme veljejä ja sisaria keskenämme. Meidän sydämme kaipuu, Herra, on tällä ehtoollisella jälleen kohdata sinut. Ja oikein niiden kanssa, jotka tähän yhtyvät, niin tahdon esittää tämän pyynnön, Herra. Mitä Suomen kansa nyt tarvitsee? Se tarvitsee nöyriä sanansaattajia, sellaisia, jotka antavat kaiken kiitoksen, kunnian ja ylistyksen sinulle. Joo, kiitos. Herra, anna meille nöyrä sydämme. Sellainen, että me jaksamme kestää niitäkin, jotka meitä pilkkaavat, eivätkä ymmärrä. Ja jopa kiittää sinua siitä, että sinä koulutat meitä. Minuakin koulutat nähtävästi aivan loppuun saakka. Ja Jeesus, rakas, me tiedämme,
että Suomen kansa tarvitsee ennen kaikkea nöyrtymisen armoa. Että ei kaiken maailman verukkeita esitetä ja kaiken maailman temppuja tehdä sen sijaan, että itkien painuttaisiin sinun eteesi polville ja pyydettäisiin kaikkea, että kaikkein verisimpiä ja kaikkein salatumpiakin syntejä anteeksi ja koettaisiin sovitus sinun kanssasi. Anna Suomen kansalle tämä armo ja anna meille sinun palvelijoisesi se armo, että me voimme nöyrinä kaiken keskellä. Oli sitten kysymys minkälaista vastustuksesta tahansa, että me voisimme nöyrinä ja sinua kiittäen sydämestämme palvella sinua. Ja Herra, mitä tahansa sinä haluatkin tehdä, oli kysymys suurista tai isoista teoista, että me nöyrällä sydämellä niin vilpittömästi voimme antaa kaiken kiitoksen ja kunnian sinulle. Anna Suomen kansalle, anna meille kaikille nöyrtymisen armoitus sinun kasvoisi edessä. Siunaa ehtoollisemme, Herra, että me saisimme kohdata jälleen sinut niin kuin meidän tapauksessamme on tarpeen, koska sinä käsittelet meitä yksilöihmisinä. Jeesuksen nimessä. Aamen.